Jukka Ketomäelle. Hän on kuljettaja, jolle vaikkapa voittoa tästä kilpailusta mielellään soisi, sillä Ketomäellä on ollut erittäin vaikeita vuosia. Paras kausi oli vuosi 2004, kun mies ajoi silloin SM-hopealle. Tämän jälkeen sitten hieman tuossa haettiin erilaisella kalustolla, käytiin VRC-autojen puolella ja tehtiin seikkailuja eri automerkkien välillä. Ja nyt sitten Mitsubishi Lancerin Evo 10 autosta, jonka ohjaimiin mies itse asiassa suomalaiskuljettajista ensimmäisenä siirtyi tuossa jo vuonna 2008. Ja nyt sitten mies on saanut auton sellaiseen iskuun, että sillä on mukava lähteä kilpailuun hakemaan sitä voittoa, jonka mies ehdottomasti ansaitsisi. Viime vuonnahan Jukka Ketomäki oli täällä 4. eli ja hyvässä kyydissä Mikkelin vaativilla teillä, ja hänen takanaan sitten Matti kanssa astetta vanhemmalla Mitsubishi Lancerin Evo 9, kun samaan aikaan Jarkko Miettinen laulattaa Super 2000-luokan Skoda Fabiaa tuolla raviradalla ja menee erittäin kovaa vauhtia tuonne Länsi-Savon mainoksen kohdalle juuri nyt. Ja lähtee sitten tästä pitkälle yli 20 kilometrin mittaiselle avauserikoiskokeelle, jossa varmasti otetaan luulot pois, kun samaan aikaan kaksivetoluokan moninkertainen Suomen mestari Joonas Lindroos tulee tänne lähtöpaikalle. Joonas siirtyi Subaru Impreza VRX:n rattiin tälle kaudelle. Kapataan nopeasti vielä, ehditäänkö? Kyllä Joonas avaa täältä. Joonas, miten siirtyminen kaksivedosta nelivetoon on nyt onnistunut? No ihan hyvin, että tähän täällä kautta opetta muovien alastasassa ihan menee niin kuin haluat. Eikä hänen tässä nyt osaillaan kilsoja ja tätä nyt ei tuurin jälkeen reiliä. Yrittää ottaa rauhassa, mitä ei kannata. Eli vaikka olet voittoihin tottunut ja voittanut oikeastaan kaiken kaksivetosilla uralla, niin nyt kuitenkin maltti riittää hakemaan kokemusta nelivetopuolelta ennen kuin ensimmäisen voiton aika, vai onko sen aika jo tänään? No ei voiton aikaa, että tunturissa olisi saanut olla malttia vähän enemmän, että yritetään nyt, jos se olisi sitten vähän enemmän. Näin Joonas Lindroosille toivotamme myös onnea. Mies lähtee matkaa Suomen mestaruuksia useampi ja hän lähtee tuosta liikkeelle hetken kuluttua ja hänen takanaan sitten lisää miehiä tänne